Pauli Levokari, pari kuukautta Suomi-sarjaa nyt takana ja kolmannes runkosarjaa pelattu. Millaiset on tunnelmat tässä vaiheessa? No ei mitään, ihan hyvät fiilikset, että hyvin YL on pelattu ja tasainen noittaisi oleva kärki ja kaikennäköistä sattunut ja tapahtunut, mutta ihan positiivisin mielin täytyy olla. No miten oma peli mielestäsi sujunut? No se nyt on semmoista hyviä ja huonoja pelejä, että varmaan aina miten sanoisi, ainahan voin parantaa. No miten jos katsotaan tätä Suomi-sarjaa sarjana, niin minkälaisia kokemuksia, miten, onko sarja vastannut niitä odotuksia, joita kesällä oli ja joita ajattelit, vai onko joku asia yllättänyt? No siis mun mielestä yllättävän hyvä tasoinen sarja, että varsinkin kärkijoukkueiden osalta niin on aika niinku hyviä, siellä on hyviä pelaajia monessa joukkueessa, että ehkä sitten taas semmoinen, että niitä ei ole niin kauheasti, mutta että joka joukkueessa on kyllä näppäriä jätkiä, että jollain tavalla on kyllä niinku yllättynyt sarjan tasosta. No, miten oma rooli ketterän joukkueessa? Tuot kokemusta niin jäälle, hait jonkun koppiinkin. No joo, sitä ainakin, jos ei mitään muuta. Että tasoittaa tuota ikäpolitiikkaa, mutta tarkoitus on yrittää olla esimerkkinä ja totta kai auttaa jengiä niin jäällä kuin jää ulkopuolellakin. Että ei se, ja ehkä omasta mielestä ihan ok onnistunut, ainakin tähän mennessä. No olet tällä kaudella myös joukkueen varakapteeni. Tuoko tämä kapteenin rooli jotain uutta ja ekstraa aikaisempaa? No ei oikeastaan, että kai niitä oli pakko ottaa, kun ikä on niin paljon, että näyttäisi hölmöltä kuin vanhimmia, se ei ole edes aata rinnassa. Mutta en mä tiedä, ei se mitään muuta. Samanlaisena mennään yhdessä ja joukkueen. No sinulla on varmaan niin kuin rooli tuossa porukassa, niin toimii tämmöisenä mentorina näille nuorille pelaajille ja varsinkin nuorille pakeille ja tuot sitä omaa kokemusta ja osaamista tähän joukkueen päivittäiseen tekemiseen. Niin miten, onko tässä ketterän joukkueessa nyt jotain semmoisia tulevaisuuden pelaajia, joita katsoja kannattaisi erityisesti seurata? Joo, siis no kyllähän toi taitaa toi Saska olla sellainen jätkä ainakin mun mielestä, että on niinku on toi nuori jätkä, on hyvät työkalut olemassa, että totta kai pitkän tai ison työn vaatii, että pääsee eteenpäin, mutta siinä ainakin kaverikilla on niinku työkalupakki olemassa. Että. No miten ketterän joukkue muuten, niin miten näet, mitkä on joukkueen vahvuudet? No kyllähän me ollaan niinku nimenomaan joukkue, että mun mielestä ollaan silloin kun pelataan niinku meidän parasta peliä on ollaan niin sanotusti raikkaalla jalalla, niin ollaan tosi kova joukkue, että kyllä jos meidän taiko silloin voittaa, niin on vastustajankin sitten oltava hyvä, mutta sitten ehkä se taas kääntöpuolena, että kun on vähän väsyneempää tai enemmän pelejä putkeen, niin sitten hiukan ehkä se meidän vahvin ase, eli hyvä luistelu ja liike, niin se sitten tietenkään on kärsii, mutta kyllä nimenomaan me ollaan joukkue, että se on niin kuin aika selvä juttu. No jos ajattelet ketterää seurana ja Imatraa jääkiekkokaupunkina, niin minkälainen tulevaisuus mielestäsi jääkiekolla täällä on ja miten jos puhutaan Mestiksestä, niin mitä ajattelet tästä? No siis onhan tämä nyt aika iso kaupunki kuitenkin, niin kuin, että mun mielestä täällä on ilman muuta tilaus Mestisjoukkueelle ja puitteet on mitä mainioimmat, että Pränikkähalli ja hienot kopit joka pelaajille ja yleisöllä on hyvät tilat, että onhan tämä niinku tehty Mestisjoukkueelle, että sinne pitää ilman muuta tähdätä ja varmasti semmoista niinku ehkä yleisön heräämistä, mitä ei ole tapahtunutkin alkukauden aikana, niin toivois vielä vaan, että porukka lähtisi peleihin ja tulisi katsomaan, että niin kuin sanoin, niin sarja on yllättävän hyvä, että siellä on hyviä jätkejä ja näppäriä pelaajia, että jäällä kyllä näkee hienoja juttuja. No, olet ollut pelaamisen ohella myös jonkun verran mukana seuran myynti- ja markkinointityössä. Ketterä on rakentanut tälle kaudelle tämmöisen Vuoksen soturit-verkoston ja siihen on voinut liittyä soturikumppaniksi ja tukikumppaniksi. Olet käynyt paljon yrityksissä Etelä-Karjalassa ja ollut yhteyksistä verkoston tiimoilta. Millainen vastaanotto tuolla kentällä on ollut tämän asian suhteen? No siis joo, täytyy olla kyllä ihan positiivisesti yllättynyt, että hyvin on saatu niin kuin tähänkin mennessä jo yrityksiä mukaan, mutta totta kai toivotaan lisää yrityksiä ja
ilman muuta mullekin voi soittaa, jos näkee jossain, että haluaa lähteä ketterään mukaan, mutta joo, ihan positiivinen meininki mun mielestä tämä, mitäs mä sanoisin, että suurin haaste on ollut ehkä tavata niitä johtajia, ketkä päättää asioista, että aika hyvin on, niin kuin, aina kun on päässyt puhumaan ja juttu sille, niin on porukka lähtenyt mukaan, että semmoinen niin kuin, sanotaan, että hiukovia aikaa ja vaivaa täytyy nähdä, mutta mun mielestä kun itse jaksaa tuossa vähän painaa hommia, niin saadaan paljon vielä lisääkin firmoja mukaan. Että. Kyllä. Eli jos nyt tiivistää, niin miksi nyt kannattaa lähteä mukaan tukea ketterää ja miksi kannattaa lähteä mukaan tähän Vuoksensoturit-verkostoon? No siis ilman muuta siksi, että ensinnäkin sillä rahamäärällä, minkä sijoittaa tuohon, että osallistuu verkostotoimintaan, niin sillä saa lippujakin semmoisen määrän, että niiden ostaminen lippuluukolta on periaatteessa sama asia. Ja ekstraana tietenkin nimeä tulee jäähallille ja pystyy aina sanoa, että on osa ketterää, kun tuossa jossain vaiheessa, kun päästään sarjapuralla sitä ylemmäs, niin voi aina sanoa, että on niinku firma takana, niin se on mun mielestä aina semmoinen niinku, vaikka sitten olisi pienemmälläkin summalla mukana, mutta aina voi sitten sanoa, että se on vähän niin kuin meidän jengi. Että. Aivan. Ei muuta kuin tsemppiä tuleviin peleihin ja myynti- ja markkinointityöhön. Kiitos haastattelusta. Joo, kiitoksia.